Ymmärrän niin, että kun me synnymme täältä avaruudesta tänne maan päälle, tuli ensin kasvit, galaksinaaret, tämä sai aikaan painovoimillaan veto- ja massiukkaiset atomit siirtyvät hänen avaruudestaan karvan avaruuden mukana tänne maapallon pintaan ja siirtyä ytimiin. Ja kun puu kaatuu, on koko ajan tämä massa puun vetänyt sisäänsä aineita täältä painovoimakarvasta avaruudesta oman tilavuutensa mukana massiukkaisia sillä välimatka, joka täältä alkuperäisessä taivaasta on tähän puun siemeneen tietoihin. Koko matkan alta tämä puu vetää massiukkaisia atomeja tähän maapallon pintaan sisään tänne maapallon ytimiin. Se oli ihmiset tekevät aivan samoin kuin tämä puu tekee. Eli meidän ihmisten massa tuottaa atomeja, jotka putoamiskiihtyvyyden mukana tulevat tänne maapallon sisään. Toiset tulevat korkealta, paljon tähtijoukoista ja ne putoamiskiihtyvyys on suurempi ja tulevat voimakkaammalla putoamiskiihtyvyydellä tätä maapallon ytimiin atomit näiltä. Tämän palokulmakarvoista ihmiset ovat palomaisten tähtijoukkojen persoonia. Heidän putoamiskiihtyvyys on voimakkaampi ja ne putoavat voimakkaammin, nopeammin tänne maapallon sisuksiin. Samoin kun puu kaatuu, siitä ylimäärä aineita, samoin ihmiset kaatuu, niin ihmisistä ylimäärä aineita ja kaikki menevät maapallon sisään nämä massahiukkaset. Tämä tarkoittaa, että meidän allemme putoaa koko ajan massahiukkasia, joka meidän painovoiman takia sekä oman sielumme putoamiskiihtyvyyden nopeudella yhteensä summana tekee nopeamman putoamiskiihtyvyyden kuin pelkästään painogrammamme, sillä meidän sielumme myös painaa tuolta äärettömyydestä tulleena tiettyjä äärettömyyden korkeuksia, kuten palomaiset kulmakarvat, ja tuovat paljon atomeja sisään maapallon nyt tarvittaviin atomeihin ja atomiryhmiin. Maapallo rikastuu kaikista elävästä, mitä täällä on oppimäärää suorittamassa. Maapallon oppimäärä, äärettömyyden keskustojen pienoismalla maapallon oleva oppimäärä, kun me kaikki suoritamme täällä. Eli avaruuden terveyden käsikirjan maapallo.